Ensimmäisenä jokaisen hyppääjän kannattaa opetella ihan suora hyppy, eli laskea hyppyrille oikealla vauhdilla. Alastulossa tärkeintä on yrittää pitää asento tasapainoisena, laskeutua tukevasti kahdelle jalalle ja joustaa polvista. Kun vauhdit on selvillä ja laskija tottunut hyppyriin, voi alkaa miettiä erilaisia temppuja. 180 asteen spinnissä pyöritään puoli kierrosta. Tämä on varsin helppo spinni aloittelijoille, varsinkin pienestä hyppyristä. Vaikeinta tässä on se, että pitää laskeutua takaperin alas. 360 astetta, eli tuttavallisemmin kolmonen, on taas koko kierteinen hyppy. Se on hieman vaikeampi kuin 180 astetta, mutta kun kokeilee sitä ensin pienestä hyppyristä, niin kyllä senkin nopeasti sisäistää. Feikkistä 180 on aloittelijoille helpoin feikistä, eli takaperin lähtevä temppu. Tässä tempussa tärkeintä on odottaa nokan loppuun asti, jonka jälkeen hyppy on suhteellisen helppo.